tämä on, tota, tää on oikeastaan se varsinainen käännekohta. Ja se oli tämä laulu tota niin... Hieno herrasmies, valtatie, Jukka Kuoppamäki. Mitä nyt me ei olla puhuttu, mutta niin, se oli niin, että kun mä olin tuolla Ruotsin keikalla ihan etelässä, lähdin keikan jälkeen ajamaan tota niin, kohti Tukholmaa, niin puolessa välissä alkoi väsyttää, ajoin motellin pihaan, otin huoneen ja siinä oli pöytälaatikko, otin sieltä kirjan, avasin näin. Ja siinä sanottiin, että sinulla ei ole pysyvää olosijaa maan päällä, mutta tulevaisuudessa koti odottaa. Se oli Raamattu. Se oli Raamattu ja se oli jostain Uuden testamentin luultavasti kirjeestä, Paavalin kirjeestä. Ja tuota niin, mä sitten kirjoitin matkalla Tukholmaan laulun Valtatie valmiiksi. Se tulee siitä, et pysy väistä, sen majaa saa, sun täytyy edespäin vai vaeltaa. Sitten tota me lähetettiin se syksyn säveleen ja se tuli toiseksi. Ja tota, se oli hyvä saavutus, koska siihen aikaan Irvin voitti aina. Ja tota, mä olin mukana kuitenkin joka ohjelmassa. Ja niin, tämä pointti on se, että kahden viikon kuluttua soi ovikello. Se oli nuori pariskunta, niin oli tällainen paketti kainalossa. Sitten mä olin, että panostet tähän pakettiin. Sanoin, että hei, että me kuultiin tää sun laulu ja me tota, haluttiin tutustua suhun. Ja me niin kuin huomattiin, että sä puhut jälleen syntymästä. Mä sanoin, joo, pitää paikkaansa. Ja sitten ne antoi tämän paketin ja tuota, tuli tämmöinen vyö. Tämä nuori kaveri oli tota, kultaseppä, joka teki tällaisia nahkatöitä. Ja tässä wow. Tota, on, kato, sivutasku ja näin. Ja se mahtuu kyllä vieläkin päälle, tota, niin, vaikka aika on kulunut. Ties kuinka kauan. Viimeisen reikään nyt menee, mutta silloin se oli. Ja täällä mulla oli tota, mukana Johanneksen evankeliumi. Tässä sivutaskussa on pieni painos. Ja, tuota, niin, hieno. Sitten me ruvettiin etsimään henkistä tietä ja me käytiin selvänä kielellä ja spiritistisessä istunnossa ja teosofisessa seurassa ja ties missä kaikissa mitä oli. Ja kaikissa tuntui siltä, että ei tämä ei ole meidän homma, että tota niin, kaikki on harmaatukkaisia vanhoja ja siellä on eri henki. Että puuttui se niinku hippimeininki ja tota niin. Sitten pari vuoden kuluttua sanoin, hei nyt me ollaan löydetty jotain uutta. Ja niin, se on vähän niin kuin kirkko, mutta ihan erilainen. Että se kuvaili sitä. Ja tämä oli Kapakassa niin Helsingissä väliajalla, kun mä kävin heidän pöydässä. Ja mä kysyin, että koska se voisi nähdä. No, huomisaamuna 10:00. Oli puoli yö ja mun piti vielä laulaa. Mä ajattelin, että en mä jaksa. Mä menin kotiin, kerroin Sirpalle. Se sanoi, että me mennään. Ja me mentiin sinne ja se oli just niin kuin olivat tota noin, kuvanneet. Ja se oli kristiyhteisö. Ja me rupesin käymään siellä tota niin, kaikki yhdessä. Mä sanoin kavereille, että hei, tästä lähtien mennään sunnuntaisen kirkkoon. Ne ihmetteli kyllä. Ja varsinkin seurakunta varmaan, koska bootsit jalassa, korkeat korot, farkut ja nahkarotsi. Rock and roll. Niin, ja eturiviin. Ja tota niin, sitten tämä meidän pastori, niin hän rupesi pitää meille nuorisopiiriä ja siellä sitten minä myöskin halusin esittää hänelle mun uudet laulut kysyäkseni häneltä, että onko tämä niinku oikein hengentieteen näkökulmasta. Ja yhden tällaisen laulun jälkeen hän sanoi, kuule, mä olen ajatellut, sinä lähdet Saksaan, valmistut papiksi ja tulet tänne minua auttamaan. Mä olin, että ihan, että apua, en kai minä, enkä mä sanonut mitään. Ja mä tota, en Sirpalle pitkän aikaa uskaltanut kertoa mitään, kunnes mulle tuli mieleen tämä, että mä olin lukenut teosofisesta kirjallisuudesta, että on olemassa viisauden koulu ja valkoinen veljeskunta, jotka on Himalajalla. Mm. Ja tuolla siellä Intiassahan kävi Beatlesitkin, mutta mulla ei ollut mitään halua lähteä Himalajalle. Ja tämä vanha herra sanoi, että ei kun se on Euroopassa. Nyt. Ja tota noin. Sitten mä huomasin, että se on mun oma toive. Mutta mä en ollut siis osannut odottaa, että se poikii tällaisia tuloksia. Ja mä sanoin, että okei. Kerroin Sirpalle. Ja Sirpa kysyi, että eikö ole mitään muuta maata.
Saksa ei ollut siihen aikaan niin kovasti muodissa, ei todellakaan. Ja niin sanoi, että ei ole. Hän sanoi näin, että minne sinun täytyy mennä, minä tulen mukaan. Ja me oli 6 lasta silloin. Ja 7 syntyi Saksassa, että se oli aika hieno juttu. Enkä kadu hetkeäkään. Sillä välin firma meni, te jouduttiin lopettamaan, kun mä olin poissa. Mitä mä vielä sanoisin tästä? Niin, me odotettiin sitä Suomeen lähdöstä, mutta mä kerron sen nyt ekaa kertaa julkisesti, että Suomessa oli kollega, joka ei halunnut mua Suomeen. Ja teki kaikki vaaralliset temput, että mua ei lähetetty, että kirkko ei lähetä mua. Siis se puhui musta pahaa. Suomeen. Niin, selän takana ja Pohjoismaiden synodissa ja kirkon johdolle. Ja niinpä me jouduttiin jopa itse allekirjoittamaan sellainen paperi, että täten vakuutamme, että emme pyri palaamaan Suomeen. Ja niin sen jeltiin ja viimeinen seurakunta oli Dortmund, missä me oltiin 20 vuotta. Ja se oli hienoa, koska sieltä jäi mukaan jalkapallo, Borussia Dortmund. Me ollaan jäseniä ja me katsotaan kaikki Borussian pelit. Tälläkin viikolla tulee yksi. Ja se on hieno muisto tuolta. Tosin me asutaan nyt Kölnissä, koska sinne oli sillä välin muuttaneet tyttäret ja lapsenlapset. Et siellä on nuorin poika on siellä ja sitten toinen poika. Meillä on 4 lasta, 5 lasta siinä lähellä ja 2 vanhinta on Helsingissä. Että me ollaan sitten Suomessa aina kun niin, joulut ja kesät ja kun on keikkoja. Palataan hetket vielä, sulla on muutama valokuva tuossa vielä mukana. Siinä mennään nämä kahlaten. Joo, tässä on 3 ensimmäistä, Anna-Petri ja Inka. Meitä on tähän lavastettu tällainen. Ihan kuin papin perhe kuule. Kyllä. Tässä on sitten koko klaani. Silloin kun meidän mökki valmistui sinne Porvooseen. Hieno. Sitten. Tämä on nuori teologian opiskelija. Mä ekalla lukuvuodella laihduin 16 kiloa. Koti-ikävästä luultavasti. Niin, tässä hypättiin sinne nuoruuteen. Joo, kyllä. Tässä on Taikan kanssa Pelimani musiikkia, Sade on mun kyyneleeni. Tässä on sininen ja valkoinen musikaalin ensi illassa Turun Samppalinan kesäteatterissa. Tässä on koko sen aikuinen klaani. Sitä puuttuu vielä yksi pari naista vielä. Joo. Sä lupasit esittää myös täällä livenä yhden kappaleen. Joo. Minkä kappaleen sä oot valinnut? Se on mun uusimman CD:n nimikappale, Sun kanssas kahden. Mä oon tuottanut itse sen. Ja mulla on se ongelma, kun ei Suomessa ole enää levykauppoja. Mä en tiedä, miten sitä saisi yleisölle myydyksi. Nyt mä oon järjestänyt niin, että sitä voi tilata esimerkiksi kotisivulta tai tällainen, mutta niin, jos mä saan jostain hyviä vinkkejä, niin mielellään otan vastaan. No niin. Joo. Nyt me kuullaan se kappale. Tässä vaiheessa minä kiitän kunniasta. Oli suuri ilo tavata. Joo, se oli kiva, että sain tulla tänne mukaan. Kiitos. Hieno ohjelma, kuvia käännekohta. Kiitos. There. Joo.
kuoleman saskahden on rannalla meren lahden. Mä onnen saan sen kanssas jaan. En mitään muuta, en taivalta pyydä muuta, kun sinut vaan. Me pitää saa, se riittää meille, onnensa löytää meille, kun minut vaan oot kokonaan. Hieno ohjelma, voi että. Poppamies. Kaikki ihmiset on mukavia tässä ohjelmassa ainakin ja muutenkin. Kiitos Alappa. Heinolan kauppahallit.fi